Tervetuloa Jurassic Parkkiin. No ei, tämä on teidän kansallispuisto, joka on täynnä erilaisia fallos-symboleita. Äläkä anna tämän suomimaiseman hämätä, sillä tämä ei ole Suomi. Tämä on Teneriffa. Oh yeah. Ja mitä kaikkea täällä sitten voikaan tehdä? Otetaan selvää. Ainakin paikallinen aqua on muy bien. Täällä voit myös olla oman elämäsi Miley Cyrus. Write my name in the sand. Take to me sing for away. Voi vittu. Joo. Aika siisti paikka. Voisi jopa sanoa, että eräänlainen erikoismesta.